Hei teille ja toivottavasti teillä on ollut mukava sunnuntai. Mä oon itse just tullut kotia maalta ja mä vielä laskeudun sieltä messuhumusta tänne arkeen. Ajattelin tehdä teille tällaisen pienen postauksen, ensimmäisen oikeastaan tällaisen videopostauksen tänne mun blogiin. Aiheena mulla on taas villasukkavinkki. Ja tällä kertaa mä vinkkaan tällaisesta raitasukan teosta, kun tässä langanvaihtokohdassa monesti nämä raidat ei kohtaa. Ja mä oon nyt neulonut tällä uudella värillä tähän yhden kierroksen. Sitten tässä langanvaihtokohdassa mä aina nostan tämän edellisen kierroksen ensimmäisen silmukan tänne puikolle. Noin. Ja sitten mä vaan neulon sen ihan normaalisti ja jatkan neulomista kierroksen loppuun. Ja seuraava kierros sitten neulotaan kans ihan normaalisti. Tosi helppo vinkki. Ja sillä saa tosi siistit nämä langanvaihtokohdat. Sen enempää mulla ei nyt tällä kertaa ole asiaa. Mä toivon, että tästä oli jollekin hyötyä. Ja olisi tosi kiva kuulla, että miten te teette tämän langanvaihtokohdan näissä raitasukissa. Ja haluan toivottaa teille nyt oikein mukavaa sunnuntaipäivän jatkoa. Ja ehkä mä teen tällaisia postauksia vielä jatkossa lisää. Elikkä ei mulla sit muuta kuin että moikka moi!